Kaikki meikäläinen pyrreksiä pelataan tänään Slither.iota. Ja eiköhän mennä tästä suoraan matsiin. Juu, sit meikäläinen vetää koko ajan tässä näin. 10 tonnia asti. Nice. Se on nice. Se on kyllä aika nice. Vois koittaa saada tän. Siitä vaan. Tulla vaan. Haista kakkaa. Toi teki oikein ovelasti ton homman. Mä tapoin jos mä kuolin ite. Näin se menee. Kyllä otetaan sitä P2. Mä haluan tulla Sanen kakaksi, koska se toimii. Jaha. Sä vaan pierit siellä niinku. Joo, tää on tää mun tuoli, joka vähän narisee. Kuinka tätä? Nyt mä taisin derppaa. En tainnutkaan. Vaan mä derppasin jonkun ja toi haluaa vielä derpata mut. Ei tänään. Mä derppaan sen. Tuolla ois vähän. Tossakin on vähän. Syödään kakkaa. No! Ei lähelläkään. Mä haluan kakasta kakambaa kakkaa. Musta tuntuu, et China would you speak? ääni pois. Korpa räskös. Tosi nice joo. Vitsin läski. Hei, ota tästä saa vähän massaa. Tai mitä onkaan. Täällä on aika hyvät lahjat. Aina kun mä saan massaa pallita tota juttua, niin arvaa mitä tapahtuu. Mä en ainakaan kuole. 2 hours later. Haha. Pieni vs pieni fight. Heureka. Nyt lähti rektaus. Nyt lähti. Sannen kakka toimii. Anteeksi, mitä? En sanonut mitään. Mutta onneksi mä en kuollut. Mulla on 3900 nyt. Se on nyt tän videon enkka. Mulla. Paljon? 3900. Joo. Mulla on 4000. Ja sit mä kuolin. Ja mulla oli yhdessä vaiheessa 7000. Musta tuntuu, että tää oli virhe. Mikä? Ei mitään, tää oli just hyvä virhe. Nice. Mulla on 7200. Kiva. Mulla on 58. Nois. Mä voin vaan painellaan menee täällä. En mä jaksa hakea tuolta mitään. 9100 nyt. Hei, mä olin sanakakka, oli tuolla listoilla. Sitten sulla on kärjessä. Mostinho. Edellään. No onks toi? Joo, se on Mostinho. Mä sanoisin eka kerralla varmaan väärin. Joo. Kiva, toi on muuten iso. Mä menen tappaa sen. Tää bugittaa vähän kukuvaa. Tää on nyt noin tosta. Vittu! No joo, GG. 11 000. Ihan nice. Nice. Mutta minkä lopetan tän videon tähän, että musta paina tykkäysnappi jos pidit ja tilta kanavaa jos haluat lisää jotain videota. Se on seuraava video. Moro. Moi.